Orvokki Autio on kirjoittanut latautuneen ja psykologisesti vahvan kirjan elämättömästä elämästä, menneisyyteen juuttuneista ihmisistä. Valokuvavarkat on rankka kirja syyllisyydestä, yhden lapsen syyllistämisestä, pinttyneistä tavoista ja ylpeydestä. Kuvien takaa heittivät pitkät varjot lapsuudesta koko elämään, mutta kaikkea valoa nuo varjot eivät vie. Valoisan juonteen kirjan tuo surkean ja kolkon lapsuuden kokeneen Anelman sitkeä kasvu itsenäiseksi oman tahtonsa toteuttajaksi. Että niin. Tämä ei tosin ole se 152-sivuinen kirja ja vuonna 1988 ilmestynyt, vaan... Hetkinen, mulla on väärät vaatteet taas. Ei jumalista, tää on taas näitä leninpäiviä. No niin, otetaan nyt uusinta yritys. Eli tämä nyt ei ole Orvokin 152-sivuinen vuonna 1988. Helvetti. Onko naapureiden pakko ajaa moottorikelkalla just nyt, kun mä yritän tehdä tätä näin? Niin kuin. Kuuluuko toi ääni tähän? Kääntä mikkiin. Siellä naapuri vetää jollakin laitteella. No, olkoon. Ei sillä ole väliä. Nyt keskitytään tähän näin. Okei, yritetään nyt kolmannen kerran. Eli tässä, tämä ei ole Orvokin kirja, vaan tämä on brosyyri, joka jaettiin teatterissa. Ja tässä esitellään kirjailija, tässä esitellään naivismia. Ja tässä myös ohjaaja Tiina Puumalainen kertoo Nukketeatterista ja miksi hän on päättänyt käyttää Nukketeatterin keinoja tässä näytelmässä. Ja mä haastattelin Tiina Puumalaista aikaisemmassa videossa, se voi käydä katsomassa. Mutta mennään me kuitenkin tähän varsinaiseen näytelmään ja sen ensi iltaan. Näytöksessä vuosi on 86. Kesä on kuuma ja käsittelyssä on perhe, jonka perinteiset roolit natisevat liitoksissaan. Eikä asian yhtään helpota se, että tarinan päähenkilöllä, naivisti taiteilija Anelmalla, on lähestymässä taidennäyttely. Valokuvavarkaiden dramatisoitu näytös ei ala dialogilla, vaan musiikilla, joka tuo eittämättä mieleen ranskalaisen Amélie-nimisen elokuvan, jossa, kuten myös puumalaisen tulkinnassa, korostuu päähenkilön subjektiiviset kokemukset ja tämän kyky tai pakko paeta toiseen todellisuuteen, tässä tapauksessa jo aiemmin mainittuun Nukketeatterin ulottuvuuksiin. Näytöksen erilaiset ja erikokoiset nuket putkahtelevat tarinaan nurkan takaa ja parhaimmillaan visuaalisuus vetää tarinaan niin, että illuusio vaivuttaa katsojan päähenkilön Anelman maailmaan varsin vaivattomasti. Kyynikko sanoisi, että kuollut puu vie liian suuren osan huomiosta tästä sukupolvien teeman käsittelystä, mutta täytyy muistaa, ettei koskaan ole kyse nukeista esineinä. Kyse on meistä ihmisistä. Naisvoittoisen välienselvittelytarinan keskiössä on kolme ihmistä. Anelma, Ansa sekä äiti, joista suurin ja tärkein on eittämättä puhelimensa ääressä nököttävä ja odottava yksinäinen vanhus, joka yrittää pitää pakonomaisesti lapsiensa lankoja käsissään. Äidin suusta tulee karkeuksia ja loukkauksia, mutta siinä missä tarinan henkilöt kärsivät, yleisö mylvii naurusta. Naurulla me suojamme itseämme äidiltä, joka samaan aikaan ei ole oikea, mutta joka samalla elää jokaisessa suvussa. Mitä pidemmälle tarina etenee, sitä katkonaisemmiksi kyynelten sekainen naurumme käy, ja näytöksen lopulla meille valkenee karmea totuus ihmisyydestä. Se, että taustalla oleva kipu ei lähde koskaan nauramalla pois. Esiriipun laskeutuessa paatunutkin kriitikko joutuu puristamaan tuolinsa käsinojaa, jottei vahingossa pääsisi puhdistava itku. Huh.
Näytelmässä on kuitenkin tahaton ironia. Siinä missä romaanin minäkertoja, Anelma, joutuu elämään syntipukkina ja kateellisten sukulaisten varjossa, ajautuu roolian tulkitseva Teija Auvinen samanlaiseen asetelmaan. Äiti eli Eeva-Riitta Salo sekä Ansa eli Jaana Oravisto, nämä näytelmän pahikset, loistavat näyttämöllä sellaisen tahtiin, että Auvinen jää kyllä aivan toiseksi, tai siis kolmanneksi. Välillä tuntuu siltä, ettei Auvinen kerro tarinansa oikein kenellekään, ei sukulaisilleen eikä edes yleisölle. Aivan kuin Teppo Järvisen lavastama 80-luvun ympäristö olisi tyhjä kaikesta dynamiikasta. Tosin haaste näyttelijälle on siinä, että Anelma nyt vain sattuu taiteilijataustastaan huolimatta olemaan näytöksen tylsin hahmo, johon ei jostain syystä oikein pääse samaistumaan. Valokuvavarkaissa suvun vanhoilla kuvilla on tärkeä rooli. Ne kantavat mukanaan merkityksiä, joiden vuoksi täytyy valehdella jopa omalle äidilleen ja siskolleen. Tässä mielessä teoksen yhdeksi tärkeimmäksi henkilöksi nouseekin yllättäen näytelmän toisella puoliskolla kasvonsa paljastava Ansan tytär, Tuire, jota muki menevästi tulkitsee näyttelijä Henrika Nieminen. Toisin kuin naivisti taiteilija tätinsä, Tuire harrastaa valokuvausta ja onnistuu tuomaan 80-luvulle juuttuneeseen aikaan tuulahduksen meidän aikaamme. Näyttelijä Nieminen on kuin yleisön joukosta temmattu nuori, joka ihmettelee lavalla, miksi ihmiset elävät menneessä ja miksi he kohkaavat vanhoista kuvista. Hänhän voi ottaa kaikille uuden kuvan. Katsellaan yhdessä sitten niitä. Karvalakki analyysi. Valokuvakamera keksittiin joskus tuossa 1800-luvulla ja viimeistään vuosisadan loppuun mennessä aparaatti tuli yleisempään käyttöön. Taiteilijoille tämä oli puhdistava katastrofi, jonka vuoksi heidän täytyy keksiä oma alansa uudelleen. Siinä missä kuvataiteilijat pyrkivät ennen mallintamaan todellisuutta meidän yhteisesti jaettujen käsitysten mukaan, niin nyt tämä realistisuuden tavoittelu oli hylättävä. Miksi kopioida todellisuutta, jos typerä mekaaninen kamera pystyy siihen yhdellä napin painalluksella? Minä en kopioi enää mitään! Hyi! Tästä lähtien korostan omaa sisäistä maailmaani, jonka kuvaamiseen eivät kamerat pysty. No ehkä herra Röntgenillä on toisenlainen käsitys asiasta, mutta jätetään hänet tämän kertomuksen ulkopuolelle. Tietyllä tavalla modernistiset teokset, joihin myös naivismin saavutukset voi lukea, yrittävät houkutella toisen ihmisen omien sääntöjensä maailmaan. Mutta tekijän sukulaisille tällainen hierarkkisen järjestelmän järisyttäminen voi olla liikaa. Valokuvavarkaissa äiti ei hyväksy Anelman tauluja, vaan korjailee ja muuttelee tämän teoksia. Jokainen taiteilija tietää, miten vaikeaa omalle suvulle esiintyminen voi olla. Siellä se meidän lutuposkinen pomppeli on vähän risupartaa kasvattanut, niin mies se nykyään yrittää olla. Rämpäyttelee kitaraa, vaikka opiskella tuollaisen nuoren pitäisi. No niin, hyvä. Menehän nyt takaisin huoneeseesi sillä väliin, kun aikuiset nyt juttelevat vähän keskenään tärkeitä ison pöydän äärellä. Ja ota tuosta vähän pilttiä vielä kyytipojaksi. Hyvä. No nyt sä ihmettelet, että miksi mä en ole keittiössä? Miksi mä oon yhtäkkiä täällä, tämän tietokoneen äärellä? Mutta äiti, mä olen jo iso poika. Mä en enää... Nyt mä voin tehdä ihan mitä mä haluan. Mä voin olla tässä. Mut näytelmästä, käykää katsomassa. Se oli, ja varsinkin jos nukketeatterin maailma kiinnostaa, niin sitä paremmalla syyllä. Mut se mikä oli mielenkiintoista vielä on se, että Tiina Puumalainen, joka siis ohjasi ja dramatisoi tämän teoksen, niin 10 vuotta sitten, 2004, Loimaan teatterille. Hän on myös silloin dramatisoinut tämän ja netistä voi lukea tätä edellistä, arvioon tästä edellisestä teoksesta.
Mutta ei muuta sen kummempaa. Pitääkö aina lopussa sanoa jotain fiksua? Mitä mä voisin sanoa? Ajattelen, olen siis olemassa. Oliko nyt tarpeeksi fiksua? Ei.